Tää on kiva koulu, koska täällä voi pelata jalkapalloa. Tää on hyvä koulu, koska tää on pieni ja sitten täällä on niinku hyviä ystäviä ja sitten hyvät opettajat. No, mä sanoisin ehkä, että no täällä vaan on aika kivaa. Mä oon vaikka pelaa joka päivä välkeinen jalkapalloa. Niin hyvin kuin vaan ikinä olisi voinut olla. Et mehän ei tunnettu täältä ketään muita lapsiperheitä, kun me muutettiin tänne. Ja sitten just vähän ajateltiin, että no mitenkään niitä ystäviä saa. Niin kaikki meni niin kuin aivan huippuhyvin. Ja siis hän nautti koulusta tosi paljon. Ja me tietysti vanhempina ollaan sitten siitä mielettömän iloisia, että lapsi tykkää olla koulussa ja kaikki menee kivasti. Eräkkylässä on kaikki se, mitä me toivotaan. Meille on tärkeintä perhe, terveys ja elämänlaatu, eli mihin sitä sen oman aikansa käyttää. Ja me huomattiin, että täältä me voidaan saada se kaikki. Täällä sitä voi toteuttaa, just sitä elämää, mitä haluaa. Tää on siksi hyvä koulu, että täällä on tosi paljon tekemistä ja täällä on rauhallista, kun on niin sellainen pieni koulu. Niin on kaikille oma rauha ja tilaa. Ja hyvä opiskella. No, me oltiin ruvemmassa pelaamaan tämmöistä matematiikkapeliä, jossa joka nimi on pelastusrengas. Olkaapa hyvät ravintoloppua.